Syvällä metsien keskellä, siellä missä sumu leijailee puiden latvojen yllä ja ilma väreilee taikuutta, sijaitsee taikametsä. Se ei ole pelkkä paikka, se on ikiaikainen voima, joka virtaa luonnon läpi. Jokainen puu, jokainen puro, jokainen lehti sykkii metsän mystistä energiaa. Metsä elää ja hengittää, aivan kuten sen asukkaat. Susi katsoo syvälle metsän sydämeen, ikään kuin ymmärtäen sen ikuisen viisauden. Kettu nuuhkii ilmaa, löytää polkuja, joita vain harvat näkevät. Ja jänis, niin herkkä ja hiljainen, kuuntelee metsän rytmiä, sen hiljaista laulua, joka kaikuu puiden lomasta. Täällä jokainen yksityiskohta kantaa mukanaan muinaista taikaa. Kukat, heinät ja lehdet, jokainen on osa tätä suurta, elävää kokonaisuutta, jossa taika virtaa. Ja sitten karhu, metsän hiljainen voima, kulkee vaitiniityllä. Se tietää, että jokainen askel kuljettaa sitä lähemmäksi metsän syvintä voimaa. Sen katse kohoaa kohti taivasta, sillä se tuntee metsän ja taivaan välistä ikiaikaista yhteyttä. Metsä antaa voimaa niille, jotka sitä kuuntelevat. Jokainen vuoden aika kulkee omassa tahdissaan. Elämä virtaa kuin vesi, hiljaa, mutta pysähtymättä. Taikametsässä aika menettää merkityksensä. Täällä vallitsee rauha, jota vain luonnon oma taika voi tarjota. Lopulta kaikki palaa takaisin metsään. Ihminen, luonto ja taika, kaikki ovat yhtä, kunnes metsän voima lepää rauhassa. Metsän taika on ikuinen, aivan kuten luonnon ja elämän kiertokulku. Ja vaikka metsän taika on salaperäinen, se on aina läsnä, hiljaa ja odottamassa meitä.